Tuo Power Slavin riffi on siitä jännä, että sit tulee se vitun vammanen vitu. Nyt, mä tulis kato tälleen näin. Nyt ei tuu mitään saada. No joo, toi on kyllä. Miss vitus sun juomassa? Mä mietin just niinku vähän samaa. Täytyy kaikki muut vetää tän, mutta sä et. Ei jumalauta. Hei. Hei. Mitä? Sä oot pöllinyt. Sä pöllit sen. Pressure. Pressure. Pidetään kautta. Tämä on oikeasti mitään. Aivan mainiosti. Mitkä fiilikset? Mulla on fiilis, kun mä olisin niinku Kukkulan huipulla. Mä olisin niinku... Se olisi joku mun oma, tiiäksää, semmonen valtio ja... Mä oon mun setin päällä täällä ja mulle tuodaan vaan viinaa. Huh? Our personal cook just cooked up these fine fucking Kelaa pidemmällä. Alright. Meillä on nyt rummut nauhoitettuna ja Jerry on liian selvinpäin, mä oon liian selvinpäin, Ace on liian selvinpäin. Asia on korjattavissa. Mutta asia on tosiaan korjattavissa, joten näin. Sieltä. Missä pitos mun marjakossua? Mä löysin mun marjakossu. Sitten tarvitaan vielä power. Show me your body talking wild. Show me your body talking wild. Ooh. Alright, let me tell you a story about the one girl in downtown. Come on! Äänitykset on tehty. Kani, mitkä fiilikset? Hyvät fiilikset kyllä. Entäs Jerryllä? Ihan vitun kuollut olo, mutta kaikki meni todella hyvin. Aivan mahtavaa. Itellä kans hyvät fiilikset. Mennään kysyä itse producerilta. Morjesta. Mitkä fiilikset?
Homma on paketissa. On äijien kanssa vietetty hauska viikonloppu ja kaikkensa antanut olo enemmän ja vähemmän kaikilla. No niin. Tällä mennään. Nähdään keikoilla. Tuossa on peura. Tätä se musisointi on